Ja tässä vieressä nyt varmaan pääsit. On mun serkku. Ei siis Justin Bieber. Eli vähän niin tässä on se ideana tässä kenties, että tää on vähän niinku sitä sitten Jalmari. Mä oon tää tiedätte varmaan paussa se Jalmari koska vasta. Sitten mentiin. Tää on epäreilu, mä oon maksanut 4. Oh lady. Oh lady. Hei vauhti. Ei, mä en halua kuolla. Anna mulle armoa. Kiitos. Mitä? Ei, mä kuolin niin kuin näit. Sami ei kuole mistä. Paitsi sitten jos se alapäähän on sun pommi, niin se on liian kova juttu. Anteeksi, jos tää liikkuu vähän. Tämä vähän niin. Samalla vähän. Joo, toi vähän on se on vähän niin, ottanut liikaa. Mä voisin olla Minna, mä otan piikkipallo. Tää on vähän niinku hauska, kun noi niinku valkoisena, että ei ne näe. Tai sit katso, että näet että minkä mä otan täältä. Se on vähän niinku arvoitus. Mä oon tää Mä oon tämä arvokkas kuka mä oon. Pela alkaa ja loppuu persereikä. Mä oon tää piikkipallo, joka on ton Paavon joka niinku ahdistelee tossa. takapuolessa kiinni. Ja sellaista. Paavolla, miksi sulla on myös 4 jalkaa Paavolla? Ei Paavolla on 4 jalkaa. Ei vaan siis siinä oli 2 niinku päällekkäin yhdessä jalassa, et vaan huomannut sitä. Au, mä en huomannut kyllä. No en mäkään kyllä yhtään paremmin selviä. Mä näen tekentänyt jonkin eikä sitä laita vaikka hunkkaa ja sitten. Oho, sori. Joo, alkaa kuunnelko se. Mummo tippo potin Jalmari. Mä oon Jalmari, Kalmari. Ei kun sä oot Patrik. Ei kun Patrik. Vauhtia. Joo. Vähän no niin, imukuppi. Joo, mä keksin hyvän nimi. Sinne meni.
Hei hei. Ja Hei siis tässä on hei yhtään- Jalmari. Ei tässä, Jalmari kuin Patrik. ei Mä tässä menen siis sekas. yhtään mitään hätää. La. Hei Tumpi. Käykö mä kävelen vaan suoraan? Okei, no mä en kävele, käykö ihan vaan Tumpi. No, Katsopas miten Kalmarille kävi. mä näen täältä näin. Mä näen valitettavasti Kalmari täältä näin. Missä saakeli se tuli sieltä? Viitisen minuuttia. Dori, mä oon päässyt yhden sementin puolelle. Tää taitaa olla vähän liian ylivoimainen tähän suhteen. No Kalmarin löytyisi se jalat, mutta sen niin. Niin, sillähän puuttuu jalat niin kuin näette. Niin kaikki 4 jalkaa lähti. Toisilla varmaan se 5 jalkaa. Tässä on hyvä eeppinen musiikki. Se 5 jalka niin pieni, että sitä ei voisi nähdä. Silti. Ja Joo, musta tuntuu, että tässä kävi se, mikä muistako Samilla. Että kun mä pelasin sillä Samilla ja siitä tosiaan että se oli kuolematon. Jos mulla on käynyt sama juttu, niin ovikon se on. Mä menen. No. Tuo yksi tohelo tuli. Tää. Ota. Tää näyttää vähän eeppiseltä. Eeppiseltä. No kato, no ahdistu. Mutta paljon sä maksat mulle tästä, kun mut täytyy suunnit? Nyt kyllä. Ei niitäkin mitä toi meikolle tekee. Nyt tuli toinen se. No te voi. Eikö siis se oli toinen? Ai sen Tumpi, et sä osaa pelata. En mä osaa. Ei oo tää Hei. vaikeampaa. Kävelet vaan suoraan, niin ei tapahdu yhtään mitään. Hei. Jalka ehkä voi. Hei, ne jotka katsoo tän video, niin kommakkaa sinne alas, että kumpiko pelaa paremmin, niin mitä mä haluan tietää. Niin no mä pelaan ilman jalkoja jälleen. Eikä siis Jonatan, mun pikkuveli, vai siis minä itse. Tumpi, eikö nyt mä oon hyvä pelaa ilman jalkoja? Joo. Katsotaan ilman jalkoja voi pelaa. Otetaan vielä pari tuollaista, niin sitten tämäkin pääsette höseltää omia. Yes. Yes. Ilman jalkoja. Tää on vaikea kohta ilman jalkoja. Aha. Että se osui myös siihen. Että näin. Ois se kunnon kamera, kun ei oo sitä. Täytyy rippilähäksi oikeasti. Mihin sä teet kamerassa kuvattelit? No siis kyllähän sitten parempi laatu sieltä. Mä oon noin niin. Otetaan ihan randomilla. Enkä mä nyt mikään. Mä oon tää. Mä oon tää Mä mummeli. oon sama mikä äsken. Mä oon mummeli, kattokaa Ravu äiti. Okei, mä oon tää sama mikä mä olin äsken. Mä oon tässä eessä aina. Kattokaa tuo. Kattokaa miten tuo. Eikö ookin hieno hattu vai? Hei oikeesti. Tuo tulee tuolta ja nauraa varmaan paskasta. Ei! Siinä meni se mummo. Hei, mitä? No sitä mä en. Hei, käykö Tumpi, että mä vedän nyt silleen, että mä kävelen vaan suoraan? No mä en pitkälle sen siitä. Mennään vielä pari. Mennään vaikka 3 takaisin. Tuo yksi. Mä viittis sanoa sen nimen, sen repee muut. Tossa menee.
Kohta saat sanoa oman kommentin. Me maksetaan tästä tarpeeksi. Joo. Tää on niin köyhä elämä. Hyvä peli ainakin. Oh. Ainakin kun Jalmari on täällä. Niin, ne piti pakata. Kato, niin kun sä kuolet hänellä, sitten on Tää näyttää ja... Onks tää reppu Uuselässä? Joo, mä oon siis sun reppu. Seläs. Sinne meni sen. Opettelen pelaamaan. Mä vien Sparitsu ruumiin osattamaan. Mä vaan niinku kävelen suoraan sinne. Viimeinen kerta, niin sitten loppu. No ei varmaan. Loppuuhan. Miksi? No mitä? Repee nauru. Pois. Otetaan tää yksi vielä, niin sit saat sanoa kommentin. Voi, no otetaan sit toi Paul Pettersson. Oho. Mä en sano Pettersson, arva miksi. Kun mun luokkalaisen sukunimi on Pettersson, ja jos se katsoo tän videon, niin se antaa seuraavana päivänä tulla. Mä luulen. Koska ne on paskoja. Siksi. Bam. En mene tonne. No, miksi et just hänen veitset meni sinne taustuun? No nyt sieltä vatettiin, jos kysyt siinä. En tavata. Tuka jättiä ja hyvin. Puppa ja pam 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 pam. Oh lady. Noni. Oi! Eikä nähnyt mua. Okei. Okei. Katsotaan mihin. Kattoko mitä veivausta toi teki. Ei jessus sai. Kato jalat lähtee nyt. Joo. Tikkuja. Joo, se on sitten semmonen juttu, että